Mä oon niin hengästynyt, että pystyis puhumaan. Kiitos Jeesus. Me kiitetään Jeesus vapaudesta. Me kiitetään ilosta. Me kiitetään siitä, että sinä olet. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Mä vaan kiitetään sinusta. Halleluja. Halleluja. Me tarvitaan enemmän vapautta seurakuntiin. Me tarvitaan enemmän iloa seurakuntiin. Me tarvitaan enemmän sitä Jumalan lapsen riemua. Halleluja. Että se seurakunta on se paikka, missä kaikki ne huolet ja murheet, ne vaan häviää, kun Jeesus sun läsnäolos on siellä. Sun ilo, sun rauha, sun rakkautes on siellä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Ja se on se pysyvää se ilo. Se on se pysyvää se ilo, minkä Jumala antaa. Halleluja. Liveän sanon tervetuloa. Muutama tiedotusasian. Tänään Teemu julistaa sanaa. Lasken hänet kohta. Mutta kerron, on niin paljon muutoksia, niin kerron ne nyt. Eli yritän palata. Mikä päivä tänään? Mä oon niin innoissani täällä. Jeesus on niin hyvä! Oikeesti! Siis tänään lauantai 20. päivä. Ja Teemu puhuu. Ensi viikolla on tuli-ilta. Tulee vieraita Jenkeistä. Dean Braxton tulee kertoa, todennäköisesti kertoo todistuksessa siitä, miten hän kävi taivaassa. Ja kuoli ja kävi taivaassa. Janina Sirien-Sutelainen on ylistyksessä silloin. Kutsukaa ihmisiä. Tulkaa ihmeessä. 18.30 tuli-illan tilalla pidetään tämmöinen ilta. Ensi torstaina, se on 25.5. Ja sitten perjantaina on Narikkatorilla, muistankohan nyt oikein, oli se Narikkatori. Seurakuntien yhteyden evankeliointi kello 18 alkaa. Se on yleensä ollut 2 tuntia. Viimeksi ei tainnut kukaan täältä olla, mä luulen, koska mä missasin sen oman reissuni takia. Mutta nyt perjantaina on menossa, että jos et yksin rohkenne lähtee, niin ota muhun yhteyttä, sano täällä tai laita seurakunnan numeroon viestiin, niin mennään yhdessä. Ja lauantaina on sitten Jumalan kohtaamisen ilta 6, silloin Joonas Mähönen. Meillä vieraana. Sitten onkin poikkeuksia. Eli torstaina 1.6. on vielä rukousilta. Silloin tulee Kotkan vieraat, jotka kävi nyt pari viikkoa sitten tuli-iltana. Okei, se pidetään tuli-iltana. Niin tulee taas. Viimeksi oli aivan huikea ilta. Aivan siis huikea. Älkää missatko, ei se te ette tuolta liveestä saa sitä, mitä täällä tapahtuu, koska suurin osa asioista tapahtuu liven jälkeen. Jumalan henki toimi todella voimallisesti. He on nöyriä Jumalan palvelijoita hekin. Mutta siinä lauantaina ei ole tilaisuutta. Silloin me ollaan juhlistamassa. Ja siis tehdään sillä tulilla, että me palvellaan yhdessä näiden kotkalaisten vieraiden. Joo. Meillä on ylistyksessä, me rukoillaan palvellaan ja rukoillaan yhdessä heidän kanssaan. Sitten seuraava on 8.6. torstai, silloin tilaisuus. Onko se tuli-iltana vai rukousiltana? No katsotaan, sen näkee, Jumala tietää. Mutta joka tapauksessa sama aika 18.30. Mutta sitten se 11. päivä. 9. Ei ole täällä lauantaina tilaisuutta, koska Loimaalla on kesäjuhlat. Me ei järjestetä nyt yhteiskuljetuksia. Kannattaa täällä nyt verkostoitua ja kysellä ja sitten niitä. Me ei ole yhteismajoitustakaan siellä, että sitten täytyy yrittää löytää Loimalta. Siellä on paljon niin kuin, erilaisia mahdollisuuksia, mutta silloinkaan ei ole tilaisuutta. Eli ainut lauantai-tilaisuus on 17.6. Ja sillä viikolla on myös rukousilta tai tuli-ilta kumpi on. Mutta taas juhannusviikolla ei ole tilaisuutta. Eli nyt on monta semmoista, kannattaa laittaa vähän kalenteria, ettei turhaan tuu oven taas koputtelemaan. Ja no heinäkuun mennään sitten myöhemmin, mutta tässä on nyt niinku tavallaan, että on monta muutosta nyt tulossa. Ja sanon vielä tänne, että jos et ole jättänyt yhteystietoja ja haluat meidän niinku tilaisuuksissa, niin jätä tuolla takana on tuommoinen yhteydenottoinformaatiolomake, täytä se. Niin me otetaan yhteyttä ja saat pääset vaikka WhatsApp-ryhmään, jos haluat infoa, tietoa. Mitäs muuta? Oliko siinä kaikki infot? Paljon, paljon tapahtuu, paljon vieraita ja aivan ihana, miten Jeesus toimii. Musta on ihan parasta, kun silleen väliä, kuka täällä seisoo täällä edessä, vaan se, että se, joka täällä edessä seisoo, niin silloin Jumalan tahdonmukainen sydän. Että he haluaa palvella ja haluaa kirkastaa Jeesuksen nimeä.
silloin tapahtuu asioita. Me ei tulla tänne ihmeiden merkkien takia, vaan me tullaan tänne Jeesuksen takia. Me ei tulla tänne etsimään jotakin yliluonnollisia kokemuksia. Me tullaan tänne kohtaamaan Jumalaa. Me tullaan kohtaamaan Jeesusta ja katsoa, mitä hän haluaa tänään tehdä. Me tullaan kuuntelemaan Jumalan sanaa, ja Jumalan sanassa on se voima, että sitä myös seuraa ihmeet ja merkit. Kun me rukoillaan, me julistetaan Jumalan sanaa, niin sitä seuraa väistämättä myös ihmeet ja merkit. Mutta se ei ole se, minkä takia me ollaan koolla, että me saataisiin niitä vau-fiiliksiä, vaan sitä, että Jeesus oikeasti muuttaa meidän elämää ja meidän kautta muiden ihmisten elämää. Se on mun sydämellä ollut nyt viime päivinä se, että miten mä näen konkreettisen vihollinen hyökkää tosi monilla eri tavoilla ihmisten elämää. Ja mä huomannut sen, että monesti käy niin, että se mikä mulle on heikkous, niin se hyökkää mua kohtaan juuri niissä mun heikoissa. Ja mun täytyy oppia tunnistaa, että okei, mun haaste on vaikka, mikä se nyt on. Se voi olla jollain pelot, jollain talous, jollain terveys. Vihollinen yrittää sen väylän kautta yrittää painaa alas. Mutta kun me tunnistetaan sen, tiedostetaan sen, niin me ei lähetä sitä mukaan. Mä tullaan vaan kohtaamaan Jeesus. Jeesus, sinä tiedät, sinä tunnet minut, sä tunnet mun elämän, sä tiedät kaiken, mitä mun elämässä tapahtuu. Ja mä tuun vaan Jeesus sun lähelle. Mä tuun isän lähelle ja mä tuun siihen, että Jumala, sinä haluat tänäänkin meille puhua. Ja me luotetaan siihen, että kun Teemu tulee julistaa, niin hän julistaa myös Jumalan sydämeltä sitä totuutta, mikä Jumalan sydämellä on. Aamen. Tervetuloa, Teemu. Aamen. Kuka että puhut, kun paskoja tulee? Joo, shalom vaan kaikille. Mulla on aika painava asia. Meillä tässä ylistettiin hyvin, että on sydän vastaanottamaan, valmis vastaanottamaan. Tätä, mitä Herra on sydämelle laskenut, me eletään hyvin kriittisiä aikoja tällä hetkellä. Ja meidän täytyy meidän tarvii tietää vähän, että missä ajassa me mennään ja mitä on tapahtumassa. Kun Jeesus haluaa meitä aina auttaa eteenpäin, aina kaikessa. Herra aina rohkaisee, hän kannustaa, hän sillain rakkaudessaan työntää meitä eteenpäin. Ja jos me ollaan jumissa jossain asiassa, niin Herra aina haluaa nostaa meitä ylös ja auttaa meitä pääsee eteenpäin. Kaikissa asioissa ja aina. Ja tämäkin sana, jos sä koet jonkunnäköistä syytöstä sydämessä, niin se ei ole sitä, että Herra haluaa syyttää sinua, vaan sitä, että ehkä on syytä muuttaa kurssia jossain suhteessa. Koska usein parannuksen teko ja kurssin suunta, kurssin muutos joissakin asioissa voi olla lähtökohta muutokselle. Ja tosi usein se on lähtökohta muutokselle. Me eletään, mä vähän tuon ajankohtaista asiaa, koska tämä liittyy tähän sanaan, minkä Herra on mun sydämelleni jaettavaksi antanut. Eli kuka tietää nimen Tapio Puolimatka, nostako? Lähes kaikki. Hän on professori. Tämä asia oli mun sydämellä ja Tapio Puolimatka puhuu tästä samasta asiasta, mikä liittyy tähän sanaan itse asiassa. Siinä, että kuinka tärkeää meidän on antaa kaikkemme Herran käteen nyt. Että me eletään kriittisiä aikoja. Mäkin olen puhunut siitä, kuinka uutta maailmanjärjestystä luodaan tällä hetkellä. Josta Raamattu on kertonut 2000 vuotta sitten. Sitä perustetaan tällä hetkellä valtavalla vauhdilla. Moni ei tiedä sitä, mutta esimerkiksi NATO on nimetty jo uuden maailmanjärjestyksen sotilasliitoksi. NATO. Moni ei tiedä sitä. Siksi NATO on mukana uudessa maailmanjärjestyksessä. Ja siksi tämä NATO-loppaus on ollut niin valtava. Se on virallisesti nimitetty uuden maailmanjärjestyksen ainoaksi sotilasjärjestyksen.
globaalisti elitillä, mistä mä oon puhunut, mä saan välillä tietoja, välillä semmoista tietoa, mikä ei julkisuudessa, niin siellä on myös tavoitteena tuoda yksi uusi maailman uskonto, jossa tietyllä aikavälillä kiellettäisiin muun muassa kristiusko, kiellettäisiin Jeesuksesta julistaminen, Raamatun sanan julistaminen. Mutta se on niin, koska he ei tiedä sitä. Saatana tietää, mutta nämä ihmiset, ketkä on vihollisen pyörityksessä, ei tiedä sitä, että meidän Herrallamme Jeesuksella Kristuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja silloin, kun tämä koronahulluus alkoi, mä sanon tähän, koska tämä liittyy, kaikki liittyy kaikkeen. Herra näytti silloin jo, heti silloin, kun tämä alkoi, Herra näytti näyn, missä lihan käsivarrella tuotiin tämä korona. Mä en vielä heti siinä ymmärtänyt. Mä jonkun aikaa joudun kysyä, että Herra, mitä tämä tarkoittaa? Se oli ihmisten järjestämä asia. Herra alussa jo näytti, että lihan käsivarrella tämä on tullut ja tuotu. Ja Herra myös näytti, että hän kääntää olosuhteet ympäri niin, että hän sallii tämän tapahtua. Ja tämän hulluuden aikana Herra alkaa kääntämään sydämiä Jumalan puoleen. Ja Herra myös näytti selvästi, josta mä silloinkin julistin, että tämä korona-aika tulee päättymään kyllä. Ja Herra antaa meille aikaikkunan, jonka aikana me voidaan julistaa evankeliumia, jonka aikana tulee globaali hengenvuodatus ja sitten meidät seurakunta otetaan ylös tuuria pilviin. Mä oon puhunut myös siitä, kuinka antikristuksen henki, joka on uuden maailmanjärjestyksen takana, pyrkii ottamaan, Herra on näyttänyt selkeästi, pyrkii ottamaan koko maanpiirin hallintavaltaansa, mutta on joku, joka estää sitä ottamasta. Se on me, sinä ja minä, Kristuksen seurakunta. Ja Herra puhuu sen näyn yhteydessä sanan kohdasta, jossa sanotaan, että vihollinen pääsee valtaan jahka, kun tulee tieltä poistetuksi se, joka pidättää, eli seurakunta. Eli meidän rukouksilla on valtava voima. Silloin jo puhuin siitä, että Herra odottaa, että me hänen seurakuntansa rukoillaan tämän koronahulluuden aikana. Tiedättekö, että globaalisti eliitti haluaisi tällä hetkellä sen, että uusi maailmanjärjestys olisi jo toiminnassa. Mutta meidän Herramme on kaikki valtias Jumala. Uskovat heräsi rukoilemaan. Herra näytti tämän jo aikaisemmin, että se loppuu. Me päästään aikaikkunaan, koska Herra tiesi, että uskovat alkaa rukoilemaan eri puolilla maailmaa. Tuolla ympäri maailmaa tämän hulluuden aikana ihmisiä kokoontui valtavia määriä toreille, kaduilla. Ihmiset polvistu huutaa Jumalan puoleen, koska kaikki valtias Jumala on elävä ja todellinen. Ja nämä vihollisen valta, vihollisen voimat ei ymmärrä sitä todella, että meidän Jumalamme on kaikki valtias. Meidän Herrallemme Jeesuksella ja Kristuksella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja silloin tosiaan jo Herra näytti, että hän antaa aikaikkunan ja uskovien rukouksien tähden me ollaan nyt tässä ajassa, että me voidaan vapaasti julistaa evankeliumia. Meillä ei ole mitään hulluja rajoituksia ynnä muuta. Ja me ollaan aikaikkunassa. Ja tämä asia, nyt mistä mä kerron, niin tämä tarvii myös meidän rukouksia. Ja tämä on esimerkki siitä, kuinka yritetään viedä, keskittää valta ja yritetään eri asioita viedä siihen uuteen maailmanjärjestykseen. Miksi mä puhun tästä tosiaan nyt? Siksi, että Herra puhuu mulle psalmien 1 ja 2 kautta, josta mun täytyy jakaa. Ja tämä liittyy tähän, ja se liittyy nimenomaan sillä siihen, että kun Herra kutsuu meitä antamaan hänelle kaikki. Hän haluaa päästä ja auttaa meitä pääsee eteenpäin yksilöinä, Kristuksen seurakuntina, yli seurakuntarajojen. Tapio Puolimatka kirjoittaa näin, WHO:n kokous on 21.–30.5. WHO:n järjestämä kokous. Kuka on kuullut, kuka tietää tästä, jossa pyritään kaikki
yksilöiden ja kansallisvaltioiden terveysasiat antamaan käytännössä yhdelle ihmiselle ja sen alla muutamalle ihmiselle yli ihmisten niin kuin, päätösvallan. Ja täällä Tapio Puolimatka kirjoittaa, että yhtenä ilmauksena totalitaarisen terveysajattelun etenemisestä on pyrkimys muuttaa maailman terveysjärjestö, eli WHO, globaaliksi itsevaltaiseksi hallintokeskukseksi, jonka valta ulottuu yli yksilöllisten ja kansallisten terveyspäätösten. Ihmisiltä on tarkoitus viedä oikeus päättää omasta terveydenhoidostaan. Valta terveyspäätöksistä siirretään maailman terveysjärjestölle, joka tekee päätöksensä vedoten globaaliin terveyden epämääräisen näkökulmaan. Käytännössä usein palvelleen rahoittajiensa taloudellista etua. Kansainvälisiin terveyssääntöihin on tarkoitus tehdä muutoksia, jotka murentavat ihmisoikeuksia ja valtioiden itsemääräämisoikeutta. Uusi pandemiahallinnan kansainvälinen sopimus siirtäisi nykyisin suvereeneille valtioille kuuluvan terveydenhoidon hallintovallan WHO:lle. Mä puhun näistä, koska tämä tosiaan liittyy tähän sanaan ja meidän tarvii tietää, missä ajassa me eletään. Ja meidän on tärkeää herätä rukoilemaan täällä ja kotikatsomoissa. Meidän tulee murtaa sitä vihollisen iestä. Me mennään tässä eteenpäin. Se on huikeeta, mitä Herra puhuu. Täällä on sana myös päättäjille. Mä oon saanut pari kertaa sanaa päättäjille. Mä oon laittanut niitä viestilläkin eteenpäin. Se on heidän päätösvallassa, ottaako ne vastaan vai ei. Tässä on sana päättäjille ja se, kuinka hän on kaiken yläpuolella. Hän hallitsee. Meidän Herramme hallitsee. Hän kutsuu meitä vaan antamaan itsemme hänelle. Maailman terveysjärjestö WHO on 76. yleiskokous, järjestetään 21.–35. Genevessä. Kokouksessa neuvotellaan muun muassa uudesta pandemiasopimuksesta ja muutoksista kansainvälisiin terveyssääntöihin. WHO valmistelee parhaillaan sopimus- ja sääntömuutoksia, jotka laajentavat sen valtuuksia ja roolia terveyshätätilanteessa ja pandemioissa. Uudessa pandemiasopimuksessa on useita ongelmakohtia. Sopimus muuttaisi Maailman terveysjärjestön suosituksia ja neuvoja antavasta elimestä sellaiseksi, jonka ratkaisut olisivat oikeudellisesti sitovia ja pakottavia. Nimenomaisesti todetaan, että valtioiden on sitouduttava noudattamaan, eikä harkitsemaan WHO:n suosituksia. Eli ne on pakko tehdä. Ja täällä sanotaan, mä en lue, että on pitkä juttu. Sä voit lukea tuolta Tapio Puolimatka Facebook-sivuilta. Tämän jutun, sillä kerrotaan, jos mä löydän tästä tosi nopeasti. Ei tarvitse olla edes mitään todellista riskiä, riittää, että on potentiaalinen vaikutus kansanterveyteen. Niin yksi henkilö voi määrätä sellaiset rajoitukset, jonka hän haluaa. Ja kaikkien on noudatettava niitä. Ja meidän tehtävä, samanlainen kuin Herra kuuli, meidän rukoukset, niin tämä on rukouskutsu uskoville. Tänä päivänä täällä kotikatsomoissa ympäri Suomen, koska meidän Jumalamme on rukouksia kuuleva Jumala, rukouksiin vastaava Jumala. Hän on kaikki valtias kaiken yläpuolella ja hän vaan odottaa, että me hänen omansa rukoillaan. Ja hän pysäyttää tämän hulluuden niin, että tämä hulluus ei pääse valtaan kuin sitten vasta, kun seurakunta on temmattu. Tuuli ja pilvi, Herra vastaa. Mä katson, onko tässä, jos mä saan nopeasti tuota, niin mä en enää paljon tästä tuo asiaa, mutta tämä tosiaan liittyy, kaikki liittyy kaikkeen. Mä muistan, missähän tässä oli tuo. No, ei tuu vastaan sitä. Mutta tämä on varmaan tää on niinku riittävä siihen, että meidän tarvii rukoilla. Ja Herra kutsuu meitä vaan rukoilemaan. Ja tietää nämä asiat ja rukoilemaan.
Ne on rukouksin murtamaan niitä vihollisen muureja, vihollisen siteitä ja kahleita Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja psalmista 1, jakeesta 1, Jumalan sana sanoo näin, jos mä nostan vähän tuota. Näkee vähän paremmin. Autua se mies, joka ei vailla jumalattoman neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu, kussa pilkkaajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia ja tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Eli se, mitä Herra kutsuu tässä tekemään, niin on meitä laittamaan pois sellaisia asioita, jotka tekee meidät hengellisesti ehkä hitaiksi, jotka on Jumalan tahdon vastaisia. Ja Herra haluaa tehdä meistä hedelmän kantajia tässä ajassa. Ja se on aivan huikeaa, että kun me halutaan kulkea Jumalan tahdossa, tämä on nimenomaan sitä, että Herra kutsuu meitä vaeltamaan, kulkemaan hänen tahdossaan. Lähellä Jeesusta ihminen on parhaimmillaan. Jumalan tahdossa ihminen on parhaimmillaan. Lähellä Jeesusta ihminen alkaa kukoistamaan ja me voimme alkaa kantaa hedelmää. Ja Jeesus haluaa tehdä meistä kaikista hedelmän kantajia. Ja mä kerron semmoista näystä. Tässä oli todellinen tapahtuma, kun paholainen on ilmestynyt pari kertaa, mulle tai kolme kertaa. Ja yrittänyt käydä mun kimppuun, niin yhdessäkin mulla oli tämmöinen näkymätön suojakupu, pyöreä suojakupu mun yllä. Mä en tiedä kuinka monta metriä se oli, kuinka korkea, kuinka monta metriä joka suuntaan leveä. Mutta se yritti tulla yhdestä suuntaan ja se törmäsi siihen kupuun. Se tuli toisesta suunnasta, se törmäsi siihen kupuun. Sillä se oli, yritti pelotella mua perääntymään mun Jumalan sanan julistamisen kutsusta. Se tuli eri suunnasta, mä tiedostin vaan, että se tulee selästä päin. Mä katoin, se yritti hyökätä mun kimppuun, se törmäsi siihen kupuun, suojakupuun. Sillä ei ollut mitään tarttumaa pintaa minuun. Ja tämä tarttuma, tämä suojakupu on meidän päällä, kun me halutaan kulkea Jumalan tahdossa. Ja siksi Herra sanoo, että autua se mies. Eli autuas tarkoittaa iloinen, onnellinen, toimissaan menestyvä. Se tarkoittaa myös varjeltua ja suojeltua. Autua se mies, joka ei vaella jumalattoman neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu, kussa pilkkaajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia ja tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Siinä ei tarkoiteta sitä, että meidän tulee nyt 24-7 olla rukouksessa ja lukea Raamattua, vaan se tarkoittaa sitä, että me halutaan elää Jumalan tahdon mukaan. Se tarkoittaa sitä, että me rakastetaan Jeesusta, me halutaan päästä lähelle Jeesusta, halutaan kulkea Jumalan tahdossa. Ja sanon vielä, Jumalan tahdossa kulkeminen on meille kaikille elämän paras asia. Ja tämä on huikea tämä suojakupuhomma, miten pyhänkin nosti tähän näihin jakeiseen liittyen sen, että koska Jumala ei voi siunata syntiä, niin kun me halutaan kulkea puhtaalla omalla tunnolla Jumalan ja ihmisten edessä, ja jos meitä yritetään viedä väärin asioihin, me sanotaan, että ei, en mä lähde tuonne, tai en mä tee tuota, en mä mene tuohon mukaan. Että mä seuraan ennemmin Herraa, kun seuraan lihaa. Ja tehdään selvät rajat asioihin. Niin meidän yllä on se suojakupu. Ja me voidaan kulkea ihan turvassa, ihan suojassa. Ja me voimme kantaa hedelmää. Hän on kuin, niin kuin istutettu puu, eli se autuas se mies, joka ei vale jumalattoman neuvossa. Hän on niin kuin istutettu puu vesiojain tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan ja jonka lehti ei lakastu. Ja kaikki, mitä hän tekee, menestyy. Eli kaikki toimet menestyvät. Me ollaan nähty tämän omassa elämässä 1000 kertaa, vaikka on elämän erilaisia haasteita, tulee nyt viimeisenä. Vaikka se nyt ei ole tunnu isolta, mutta se oli aika painolasti, kun meidän autoon tuli semmoinen, että alkoi bensa haisea ja sen oli paloriski. Ja kuukausi sitten mennyt takuumpeen ja saattoi tulla ties kuinka monen tonnin remonttia oli
kaikki tuntuu, että mitä tässä tapahtuu ja miten, nyt, miten me saadaan edes auto pois, miten huollosta ja kuinka paljon se maksaa, meneekö se takuuseen ja kaikki. Niin se meinasi se epätoivo tai semmoinen niin kuin inhimillinen epätoivo meinasi aina vallata mieltä. Mutta rukous on niin valtava, se on kaikissa niin valtava ase, kaikissa niin valtava lääke. Ja tuossakin asiassa, tai vaikka tämä on niin kuin yksi tämmöinen pieni esimerkki vaan, niin kun se suojakupu on meidän yllä, niin Jumala oli etukäteen jo valmistanut kaiken. Hän oli valmistanut jopa niin, että kun ne alkoi venkoomaan autoliikkeessä, että me ei saa sijaisautoa, niin Herra johdatti ja ohjasi mut ennen tätä autotapahtumaa tutustumaan yhteen autokorjaajan, jonka kautta mä sain melkein ilmaiseksi sijaisauton tilalle. Jopa tämmöiset asiat Herra ihmeellisesti ohjasi. Kaikki asiat. Nyt kun se asia on ratkennut, niin näkee kuinka Jumala etukäteen valmisti tien. Koska oli se suojakupu päällä. Ja Herra kutsuu meitä kaikkia rakkaudessaan ensinnäkin antamaan koko elämämme hänen käsiinsä. Tämä elämä yrittää meitä viedä sinne ja ihmiset yrittää viedä tänne ja tuonne. Mutta Herra sanoi, että autua se mies, joka ei vaella jumalattoman neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu kussa pilkkaajat istuvat. Eli halutaan kulkea Jumalan tahdossa, vaan rakastaa Herran lakia, tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt, niin sanotusti. Eli se tosiaan tarkoittaa sitä, että halutaan elää se Jumalan sanan mukaan, Jumalan tahdossa. Ja se on meille niin, se on niin paras paikka elää. Jeesuksen lähellä on niin mahtava elää. On valtava elää vapaana Kristuksesta. Ja vapaana eläminen ei tarkoita sitä, että on vapaus elää synnissä. Ei, vaan vapaus elää ilman syntiä. Koska vapaus, synti sitoo. Synti tuhoaa, se tuo turmiota ihmisten elämää. Mutta pyhä henki auttaa meitä. Ei meistä tule täydellisiä ihmisiä. Ei. Mutta pyhä henki auttaa meitä. Niin, että me voidaan olla todellisesti vapaita. Ja silloin vihollisella ei ole tarttumapintaa. Meillä on se kupu päällä. Se, vaikka se mitä tekee ja yrittää pelotella, niin ei se pääse meitä lähelle. Koska sillä ei ole tarttumapintaa meihin. Ja Jeesus kutsuu tämä, mistä mä luin tuosta WHO:sta pätkän ja kerron tästä, missä nyt mennään. Lyhyesti kerroin siitä, missä nyt mennään tämän uuden maailmanjärjestyksen tavallaan rakentamisessa. Sitä todella vauhdilla rakennetaan. Se kaikki liittyy tähän, koska meidän on yhä tärkeämpää antaa kaikki Jeesuksen käteen. Koko elämä. Koko elämä. Me ollaan Herran kädessä turvassa. Herra pitää omistaan huolen. Hän on meidän voimamme, hän on meidän voimamme lähde, hän on meidän pelastuksemme, hän on meidän turvapaikkamme. Se on valtava elää Jeesuksen lähellä. Ja Jeesus kutsuu meitä kaikkia rakkaudessaan hänen lähelleen ja Jeesus haluaa päästää meitä vapaaksi niistä asioista, jotka on meitä sitoneet ja pidätelleet. Luetaan tuosta jakeesta 3 vielä. Hän on niin kuin istutettu puu vesiojain tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan ja jonka lehti ei lakastu ja kaikki mitä hän tekee menestyy. Niin eivät jumalattomat, vaan ne ovat kuin akanat, joita tuuli ajaa. Sen tähden eivät jumalattomat kestä tuomiolla, eivätkö syntiset vanhurskasten seurakunnassa. Sillä Herra tuntee vanhurskasten tien, mutta jumalattomain tie hukkuu. Sitten mennään tuonne Luukaksen evankeliumiin. Lukuun 6. Yksi jae täältä, jonka pyhä henki nosti mun sydämelle. Tässä olisi tosi paljon asioita. Mä pyrin tiivistämään tämän asian, mistä pyhä henki puhui, mitä asioita hän nosti. Mä pyrin tiivistämään lyhykäisyydessään nämä asiat, että tästä ei tule liian pitkää. Mutta Luukas 6, jae 38. Tämä on yksi asia. Pyhä henki puhuu. Tämä on siis yksi asia, joka sitoo enemmän uskovia kuin mä olin ajatellutkaan. Joka pitää enemmän uskovia paikallaan,
että he eivät pääse eteenpäin enemmän tämä asia, kun mä olin ajatellutkaan. Selkeä, selkeä Pyhän Hengen antama ilmoitus. Antakaa, niin teille annetaan. Antakaa, niin teille annetaan. Se tarkoittaa siis kaikkia elämän osa-alueita. Muutama viikko sitten mä puhuin kylvämisestä ja niittämisestä Herran antaman sanan mukaan. Kylväminen ja niittäminen tarkoittaa kaikkia meidän elämän osa-alueita. Ja niin tarkoittaa, puhutaan tässäkin. Antakaa, niin teille annetaan. Luetaan tuo koko jae. Antakaa, niin teille annetaan. Eli meidän täytyy antaa, että me voimme vastaanottaa. Antakaa, niin teille annetaan. Mitä? Hyvää mitta, sullottu, puhdistettu ja kukkurainen. Annetaan teidän helmanne, eli teille, sillä millä mitalla te mittaatte, sillä mitataan teille takaisin. Eli antakaa, niin teille annetaan. Jos ajatellaan, että me annetaan yhdellä käellä Herralle omasta ajastamme, siunataan toisia, me autetaan toisia, annetaan seurakunnalle niin kuin vähäisen tavalla yhden käden verran. Me pystytään sen verran vaan vastaan ottamaan, mitä me annetaan. Annetaan myös varoistamme kaikesta, siis kaikki elämän alueet on siinä. Jos me annetaan vähän, me voidaan vastaanottaa vähän. Antakaa, niin teille annetaan. Sitten me annetaan itsestämme enemmän. Me laitetaan, mä oon huomannut tämän myös 1000 kertaa. Mitä enemmän itsestä mä annan seurakunnalle, Kristuksen seurakunnan käyttöön, annan Jeesuksen astiaksi itseäni enemmän ja enemmän, sitä enemmän mä saan vastaanottaa. Ja vaikka tuntuu, että itse väsyy, fyysinen olemus väsyy, niin silti sitä jaksaa ja jaksaa ja jaksaa, koska mitä enemmän antaa, sitä enemmän sitä saa. Kun sä annat kaksin käsin, eli sä laitat itseä likoon, sä laitat tuonne ja tuonne, kaksin käsin tuonne, sä siunaat, sä autat, sä annat itseäsi Jeesuksen seurakunnan avuksi ja käyttöön kaksin käsin. Sä voit ottaa myös vastaan sitä, mitä, niitä siunauksia, sitä ohjausta, johdatusta, apua, sitä kaikkea hyvää, mitä Herra haluaa meille antaa. Mitä enemmän me annetaan, sitä enemmän me voidaan vastaanottaa. Ja sitä enemmän me vastaanotetaan. Mutta jos meillä on kädet tälleen, että kaikki tänne mulle ja kaikki tänne mulle, en mä mitään tästä anna. Millä sä otat vastaan? Ei millä, ei sulla ole mitään millä ottaa vastaan. Eli Jumala valvoo sanansa toteuttavaksensa sen, niin kuin hän itse sanoo omassa sanassaan tuolla Jeremiassa, niin Jumalan sana toteutuu meillä kaikilla elämän alueilla. Niin tämä on semmoinen asia, mistä Pyhänkin puhuu, että tämä pitää uskovia todella paljon siteissä. Tänä päivänä uskovat haluavat vaan ottaa vastaan. Mitä minä saan? Mitä minä saan? Minä. Mutta kädet onkin tälleen. Että ei ole valmiita antamaan itsestä mitään. Niin sitten huomaamatta se käy niin, koska Jumalan sana toteutuu. Niin sulla ei ole mitään, millä vastaanottaa. Pyhänkin näytti tämän selkeästi. Tämä on tosi iso asia. Tosi monet uskovat on sen takia paikallaan hengellisessä elämässä. Ja vaikuttaa tietenkin myös meidän koko elämään, että me ei anneta itsestä mitään Jeesuksen seurakunnan hyväksi, Jumalan valtakunnan hyväksi ja anneta siihen, että me oltaisiin Jeesuksen valona ja suolana millään tavalla tässä maailmassa. Että seurakuntaankin mennään usein sillä tavalla, se on oikein, kun mennään seurakuntaan odottaa, että mä haluan saada siunauksia, mä haluan virvoitusta, lohdusta. Jumala haluaa antaa sitä kaikkea, se on hyvä. Meillä on oikeus odottaa Jumalan lapsena sitä. Tämä Herra haluaa siunata meitä, hän haluaa virvoittaa, hän haluaa täyttää meitä, hän haluaa parantaa, hän haluaa vapauttaa, koska sitä kaikkea Herra tekee. Ja Herran tahto on aina siunata meitä, sinua ja minua. Jumala haluaa aina siunata, mutta tiedätkö, hän ei voi kulkea omaan sanansa ohi, niin Herra aina kulkee, toimii omaan sanansa mukaan. Niin kuin sanoin jo, Herra valvoo sanansa toteuttaakseen sen. Herra haluaa meitä siunata, mutta meidän ensimmäinen asenne, se sydämestä lähtevä asenne, tämänkin illan nimi on Jumalan kohtaamisen ilta.
Se olisi oltava se, tulisi olla meidän sydämissä se ensimmäinen ajatus. Kun mä menen rukoukseen, ei sillä, että nyt kun mä annan tämän rukouslistan tuohon, läväytän tuohon Herran eteen, että mä odotan nyt, että mä saan kaikki ne asiat tästä samaan tien. Vaan että mä menen kohtaamaan rakasta mestaria ja rakasta isää. Mä menen rukouksessa kohtaamaan Herraa. Mä saan antaa ne pyynnöt ja asiat ja sen listan sinne Herran eteen. Mutta kun sydämen asenne on se, että mä haluan kohdata Herra sinua. Mä haluan kohdata sinua. Ja seurakuntaakin mennään, kun mentäisiin sillä asenteella, että mennään yhdessä toisten uskovien kanssa kohtaamaan elävää Jumalaa. Ja se olisi niin kuin se pää sydämessä oleva pääasia. Niin se on teko avaa portteja aivan valtavasti. Se katkoo kahleita ja siteitä. Kun meidän, se on tavallaan pieneltä tuntuva ero. Että meenkö mä sen takia rukoukseen, tai meenkö mä sen takia tuonne seurakuntaan, että mitä minä saan, vai meenkö mä kohtaamaan Herraa, joka haluaa myös antaa mulle niitä asioita. Jumalan luonto on se, että hän haluaa siunata meitä. Hän haluaa aina auttaa meitä. Hän haluaa työntää meitä, päästää meitä eteenpäin. Tämäkin koko sana liittyy siihen, koska rakas, ihana mestarimme, jota mä rakastan koko sydämestä, sielusta, koko mielestä, kaikesta voimasta. Mä en voi keksiä mitään parempaa paikkaa kuin kulkea Jeesuksen lähellä. Jeesus rakkaudessaan kutsuu meitä laittamaan kaikki turhat asiat sivuun tällä hetkellä. Tuuli puhaltaa ja Herra haluaa täyttää meidät pyhällä hengellä ja tulella. Hän haluaa ohjata ja johdattaa meitä. Hän haluaa päästää meitä eteenpäin niistä sidoksista, niistä pidikkeistä, jotka on pitänyt meitä paikallaan. Koska hän haluaa aina auttaa meitä pääsemään eteenpäin. Antakaa, niin teille annetaan. Todellakin, luetaan uudelleen. Hyvää mitta. Herra antaa aina hyvää. Se tarkoittaa, hyvää mitta tarkoittaa kaikkia sitä hyvää, mitä valkeuden isä haluaa meille antaa. Niin kuin Raamattu sanoi, että kaikki hyvää tulee valkeuksien isältä. Hänellä on niin paljon enemmän varattuna sinun ja minun elämää, kun me voidaan edes tajuta. Paljon, paljon, paljon enemmän Herralla varattuna meille kaikille. Puhdistettu, se on puhdas, se on pyhä, se on kirkas se kaikki, mitä Herra meille antaa. Ja kukkurainen, kukkurainen, se on kukkuraisia siunauksia. Mitä Herra haluaa meille antaa. Ja kun me annamme itsestämme, niin meille annetaan hyvä mitta, puhdistettu kukkurainen. Annetaan teidän helmaanne, eli meille annetaan. Sillä millä mitalla te mittaatte, sillä mitataan teille takaisin. Tämä on äärimmäisen tärkeä asia. Jos sä koet jonkunnäköistä pistoa sydämessä tai jonkunnäköisiä tulee ajatuksia, sellaisia ajatuksia, että mulla on ehkä vähän korjaamista tässä, niin mä kiitän Herraa siitä, koska se auttaa sua menemään eteenpäin, kun sä otat siitä sanasta vaarin. Ja voit kysellä Herralta, voit kysyä seurakunnassa, että millä tavalla sä voisit antaa itseäsi hänen käyttöön. Millä tavalla, Herra, sä haluat, että mä antaisin. Ja Pyhä Henki alkaa antamaan sulle niitä asioita, ajatuksia, millä tavalla sä voit alkaa antamaan itsestäsi. Koska Jumala on tehnyt meistä kaikista hedelmänkantajia. Ja Herra haluaa käyttää meitä kantamaan hedelmää. Jumalan valtakunnan hedelmää tähän pimeään maailmaan. Ihmisille pelastukseksi, avuksi ja siunaukseksi. Tämä maailma tarvii enemmän Herramme Jeesusta Kristusta, kun me ees käsitetään. Ja Herra haluaa käyttää meitä. Sitten mennään takaisin tuonne psalmiin. Psalmiin 2. Tämä on niin kuin lyhyt versio siitä, mitä kaikkea Pyhä Henki nosti näistä asioista mun sydämelleni. Mennään kohta rukoukseen. Te
kun mä käyn vielä läpi tuossa, mitä päättäjillekin on sanaa, ja siinä on, samalla luvataan voimaa Herran seurakunnalle, niin jos on koet, että on parannuksen teon tarvetta tai kurssin muutoksen tarvetta, niin mennään kaikki Herran eteen kohta. Ja rukoillen Jeesuksen verilähteelle ja antaa hänen puhdistaa, hänen muuttaa meitä tavallaan, niin kuin auttaa meitä pääsemään eteenpäin, koska Herra haluaa sitä tehdä. Mutta psalmissa 2, täällä sanotaan ne otsikossa, mä käytän tuota 33 käännöstä, turhaan taistella Herran voideltua vastaan. Miksi pakanat pauhaavat ja kansat turhia ajattelevat? Maan kuninkaat nousevat. Ruhtinaat yhdessä neuvottelevat Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Tässä puhutaan Jeesuksesta. Ja tässä puhutaan myös Jeesuksen Kristuksen seurakunnasta. Niin kuin Jeesus sanoo itse Saulille, josta tuli Paavali, että Saul, Saul, miksi vainoat minua? Eli kaikki se, mitä tehdään seurakunnalle, tehdään Jeesukselle. Mikä koskee Jeesusta, koskee seurakuntaa. Maan kuninkaat nousevat, ruhtinaat yhdessä neuvottelevat Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Me nähdään tätä tänä päivänä. Tämäkin, mistä luettiin, että pyritään maailman, siis globaalisti eliitti, joka ajaa uutta maailmanjärjestystä. Mukana on YK ja EU ja NATO ja WHO ja niin edelleen. Niin ne neuvottelevat, ovat tehneet säädöksiä Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Ja jakeessa 3 sanotaan, katkaiskaamme heidän kahleensa. Katkaiskaamme heidän kahleensa. Meidän rukouksissa on voima. Meidän rukouksissa on valtava voima. Meidän rukouksia tarvitaan näissäkin asioissa. Herra vaan odottaa, että me hänen omaansa rukoillaan. Ja hän pysäyttää tämän hulluuden, mitä on menossa. Mä vetoan kaikkiin uskoviin rukoilemaan, murtamaan noita WHO:n uuden maailmanjärjestyksen vallan keskittämistä yhdelle henkilölle. Murretaan sitä rukouksin Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Katkaiskaamme heidän kahleensa, heittäkäämme päältämme heidän köytensä. Ja sitten joku Raamatun tutkija sanoo, että seuraava jae on itse asiassa kovin sana, mitä Raamatusta löytyy tietyllä tavalla. Täällä sanotaan näin, tämä on siis päättäjille. Hän, joka taivaassa asuu, nauraa. Herra pilkkaa heitä. Globaalisti eliitti, ne päättäjät, jotka ajaa tälläkin hetkellä, ne on tehnyt jo säädöksen ja määräyksen, jota muun muassa Paavi on ajanut, on julkisesti sanonut, että pitää tulla yksi uusi maailman uskonto. Se liittyy nimenomaan uuden maailmanjärjestyksen uskontoon. Te alatte kuulemaan tätä pikkuhiljaa enemmän ja enemmän sieltä täältä. Niin, tämä on kaikki sitä, että he käyvät Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Mutta Herra sanoo, hän joka taivaassa asuu, nauraa. Herra pilkkaa heitä. Herra katsoo taivaasta, että mitä te kuvittelette tekevänne. Ketä te luulette olevanne? Globaalisti eliitti, ne kuvittelee olevansa jumalia. Ja niillä on oikeus päättää, paljonko tällä pläntillä on ihmisiä. Ja miten meidän täällä pitää elää, mitä meidän pitää syödä ja millä me voidaan liikkua ja mitä ei saada syödä. Ja niin edelleen. Niin Herra pilkkaa heitä. Mä muistan, kun jostakin mä oon lukenut niin raamatututkielmia, niin joku raamatututkija sanoi, että hänen mielestään tämä on Raamatun kovin paikka, koska se on niin käsittämättömän surullista joutua Herran pilkattavaksi. Ja Herra puhuu nämä päättäjille, jotka käyvät saatanan ohjauksessa vallan himossaan Jeesusta Kristusta, hänen isän rakasta poikaa vastaan, hänen seurakuntansa vastaan ja hänen sanansa vastaan. Kerran hän on puhuva heille vihassansa. Eli Herra tulee puhumaan ja ilmestymään näille johtajille. Tämä on se, mitä Herra mulle puhui.
pian on tulossa se aika. He tulevat näkemään kaikki valtion Jumalan voiman. Herran puhuva heille vihassansa, peljättävä heitä hirmuisuudessaan, näitä päättäjiä. Minä olen asettanut kuninkaani Siionin pyhälle vuorelleni. Minä ilmoitan, mitä Herra on säätänyt. Hän lausui minulle, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Ja Pyhä Henki puhui nämä jakeen 8 sanat. Me luetaan jae 8. Ano minulta, niin minä annan pakana kansat sinun perinnöksesi ja maan ääret sinun omiksesi. Pyhä Henki puhui tämän jakeen kohdalla, että jos ja kun me halutaan olla niin kuin autuas mies, joka ei vailla jumalattoman neuvossa, eikä astu syntisten teitä, haluaa kantaa hedelmää, haluaa antaa itsestään, että voi vastaanottaa, niin Herra tulee antamaan sille seurakunnalle, niille uskoville seurakunnille, jotka kulkee Jumalan sanan mukaan, jotka pystyvät vastaanottamaan tulen voiman ja sitä voimaa, mitä Herra pystyy ja kykenee antamaan. Hän antaa niin paljon, kun me vaan kyetään vastaanottamaan. Niin Herra sanoo, ano minulta, niin minä annan pakana kansat sinun perinnöksesi, maan ääret sinun omiksesi. Se tarkoittaa valtavaa kaikki valtiaa Jumalan ilmestymistä, Jumalan voimaa, Jeesuksen Kristuksen seurakunnan keskellä. Ja niitä vastaan, vaikka me ei olla tavallaan, meillä ole ketään vastaan, mutta mehän, globaalisti eliitti näkee, että me ollaan heitä vastaan, kun me liikutaan Jumalan voimassa, kun me liikutaan Jeesuksen Kristuksen nimessä, julistetaan Jeesuksen herrautta, julistetaan Jumalan sanaa. Globaalisti tämä vihaa tätä kirjaa. Tiedätkö miksi? Koska he ovat demonisissa siteissä ja vihollinen vihaa tätä sanaa, koska tämä on elävä ja voimallinen. Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Jeesus Kristus on kaikki valtias. Hän on antanut meille nimensä käyttöön ja vihollinen pyrkii vaikuttaa, että me ei käytetä sitä hänen nimeään. Mutta nyt meidän on tärkeää laittaa pois meidän elämästä ne asiat, jotka ei rakenna. Ne asiat, jotka on Jumalan tahdon vastaisia, laittaa ne pois. On aika antaa itsemme Herran alttarille. Herra haluaa tehdä meistä hedelmän kantajia. Hän haluaa pukea päälle meidän yllemme sen näkymättömän suojakuvun. Muutama vuosi sitten Herra näytti tähän suojakupuun liittyen. Mä saarnasinkin tämmöistä aiheesta, kun se on ihan sama asia kuin tämä suojakupu. Herra näytti tällaisen asian, että uskova on Jumalan siunavan käden alla. Ja ihminen itse voi astua sieltä pois. Sama tämän suojakuvun alta, niin mä ymmärsin ihan selkeästi sinne, että mä voin itse astua pois siitä. Jos mä alan astumaan syntisten teitä, niin mä astun itse pois sieltä Jumalan siunaavan käden alta. Se on mun oma valinta. Silloin jos mä oon sen kuvun alla, jos mä elään synnissä, niin mä astun pois sieltä kuvun alta. Ja silloin mä oon altis vihollisen hyökkäyksille. Ja Herra kutsuu tekemään parannusta, vaikka sinussa täällä tai kotikatsomossa susta tuntuu, että sä oot astunut pois sen suojakuvun alta. Niin tiedätkö, meidän Herramme on niin rakastava, hän on niin anteeksi antava, hän on niin armollinen. Jumalan hyvyys vetää meitä parannukseen. Että kun me tehdään parannus, me astutaan takaisin sinne suojakupuun. Se on niin helppoa. Se on sama kuin Herra näytti näin, että me ollaan niin kuin hänen siunaavan käden alla. Jos me eletään synnissä, me astutaan pois sieltä. Sitten kun tehdään parannusta, me mennään sinne takaisin. Ja sitten monet vaan astuu pois sieltä suojakuvun alta. Ja sitten ne vaan jatkaa siinä. Ja sitten ne ihmettelee, että minkä takia kaikki tämä koko ajan kaikkia mahdollista. Tulee semmoisia asioita, mitä ei ihmiselämään pitäisi tulla. Ja ei löydy mitään apua tai mitään järjestystä tai mitään missään. Ja paljon semmoisia asioita, mitkä ei niin kuin uskovalle kuulu. Niin. Tämä on yksi iso asia. Ja Herra kutsuu meitä, jos sä koet sydämessä pistoa, että sä oot astunut vähän niin kuin pois sieltä Herran läheltä ja hänen tahdostaan, niin hän kutsuu rakkaudessaan meitä tekemään parannusta ja astumaan sinne suojakuvun alle. Se on paras paikka meille kaikille. Olla Herran tahdossa, Jumalan tahdossa ihminen on parhaimmillaan, niin kuin Antero Laukkanen sanoi.
Jumalan tahdossa ihminen on parhaimmillaan. Lähellä Jeesusta me aletaan kukoistamaan. Lähellä Jeesusta me ymmärretään, mitä Paavali tarkoittaa sanolla, kun hän sanoo, että minä luen kaikki roskaksi. Kaiken maallisen menestymisen, kaiken tämän maailman asiat. Minä luen roskaksi Kristuksen Jeesuksen tuntemisen rinnalla. Mitä lähemmäs me päässään meidän rakasta Jeesusta, sitä enemmän meille kirkastuu. Ja nyt mä oikeasti tiedän, mitä Paavali tuossa tarkoittaa. Me eletään lähellä Jeesusta. Mä voin sanoa Jumalan armosta, mä vietän paljon aikaa Herran edessä, se on Jumalan armo, että mä saan elää hänen lähellään. Musta välillä tuntuu, että mä pakahdun siihen Jumalan rakkauteen. Että tuntuu niin kuin siltä, että kun mä en ansaitse tämmöistä rakkautta vajavaisena ihmisenä. Mutta kun se Jumalan agapeen rakkaus on täysin pyyteetöntä. Hän ei vaadi meiltä mitään. Ja nyt rakkaudessa hän kutsuu meitä astumaan sinne suojakuvun alle, jos joku kokee, että on ehkä astumisen suojakuvun tavallaan ulkopuolella. Elikkä tämmönen pieni sana. Mä en tästä olisi niin paljon asioita, mitä pyhäinkin nosti sydämelle, mutta mä en tätä enempää jatkaa, mutta mä sanon vielä tuo jakeen 8 uudelleen, psalmista 2. Ano minulta, niin minä annan pakana kansat sinun perinnöksesi, maan ääret sinun omiksesi. Todella, kun me halutaan kulkea Jumalan tahdossa, niin Herra täyttää meitä hänen voimallaan. Halleluja. Aamen. Tehdään näin, että täällä tai kotikatsomoissa, jos koet, että sä oot astunut sen suojakuvun ulkopuolelle jollain tavalla, sä oot vaeltanut jumalattomien neuvossa, oot astunut syntisten teitä, niin mennään Jeesuksen verilähteelle. Herra kutsuu meitä täällä ja kotikatsomoissa antamaan itsemme hänen käteensä. Jos sä koet, että sulla on jotain kurssin muutosta, sä oot ehkä ajautunut siihen tilanteeseen, että sulla on kädet näin, että sä oot niin kuin ottamassa vastaan, mutta sä et oikein koskaan anna mitään. Sä et pysty silloin vastaanottamaan. Antakaa, niin teille annetaan. Niin jos sä haluat, jos sä koet jonkunnäköistä pistoa tai tiedostat sydämessä, että tässäkin asiassa haluat tehdä kurssin muutosta ja haluat pyytää, että Herra auttaa sua, niin mennään Herra eteen. Mennään Herra eteen. Jos koet, että sulla on jotain muutosta, niin tehdään näin, että ei ole mikään kikka kakkonen tai kolmonen, vaan nostetaan merkille kättä kohottamalla Herralle merkiksi myös sillä kotikatsomoissa, että mä haluan uudistua. Mä haluan puhdistua. Mä haluan, Jeesus, tehdä kurssin muutosta. Mä pyydän, Jeesus, sun apuasi tähän. Mä haluan, Jeesus, mun tahto on, että sä, Jeesus, autat mua pääsemään eteenpäin. Mä haluan, Jeesus, että sä autat mua pääsemään eteenpäin. Kiitos, Jeesus, että sä autat mua. Niin nosta kättä kohottamalla, ei merkiksi minulle, vaan merkiksi Herralle, että sä haluat tehdä kurssin muutosta sekä täällä että kotikatsomassa. Mennään Jeesuksen verilähteelle. Me tullaan, rakas Jeesus, mestari. Tämä on niin kuin uskon askel ja osoittaminen. Kättä kohottamalla osoitetaan Herralle, että Herra, mä haluan uudistua. Mä haluan lähestyä, Jeesus, sinua. Mä haluan laittaa pois kaikki ne asiat, jotka jollain lailla estää mua menemästä eteenpäin. Mä haluan laittaa pois ne asiat, jotka on ehkä vaikuttanut siihen, että mä oon astunut pois sieltä kuvun alta, suojaavan kuvun alta. Me tullaan, rakas Jeesus, ihana mestari, sun eteesi ja sun puhdistavan, uudistavan veri lähteesi luo.
Kiitos Herra, että sun armosi riittää. Kiitos Herra, että sä haluat auttaa meitä aina pääsemään eteenpäin. Sä haluat virvoittaa meitä. Sä haluat vahvistaa meitä. Sä haluat rohkaista meitä. Sä haluat vahvistaa ja voimistaa, eheyttää, parantaa, vapauttaa meitä aina kaikella tavalla. Mä kiitän Jeesus tästä sanasta. Kiitos Herra noista ilmestyksistä, sitä ymmärryksestä, kun tuo Luukas 6.38, niin se tarkoittaa suurempaa määrää uskovia kuin mitä mä olin ymmärtänytkään. Se on tärkeämpi asia, isompi asia siksi, miksi monet on jumissa hengellisesti. Se on suurempi asia, mitä mä olin edes ymmärtänyt. Kiitos Herra, että sä tiedät kaiken. Me tullaan Isä sun pyhien kasvoisi eteen, Herra Jeesus Kristus, sun nimessäsi. Me tullaan tosiaan, rakas Jeesus, sun verilähteellesi. Me tunnustetaan tässä hetkessä syntimme. Me luovutetaan kaikki nämä sun synnit, Isä, sun alttarillesi. Voit sanoa vaikka mun perässäni, että rakas Jeesus, olen tehnyt syntiä sinua ja taivasta vastaan. Pyydän, rakas Jeesus. Anna kaikki syntini anteeksi. Puhdista minut ja sydämeni pyhällä sovintoverelläsi. Luo minussa uutta. Herra Jeesus, minä annan itseni sinulle. Auta minua uudistumaan. Auta minua antamaan itsestäni. Käytä minua kantamaan hedelmää sinun valtakuntasi aittoihin ja pimeän maailman pelastumiseksi, ihmisille avuksi ja siunaukseksi. Jeesus sinussa. Jumalan palvelijana. Jumalan sanan luoduin valtuuksin, joka sydämestäsi pyysit syntiäsi anteeksi, mä julistan kaikki syntisi anteeksi annetuiksi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sanotaan vielä, joka koet, että haluat antaa itsestä enemmän ja pyydät Herralta siihen neuvoja, niin ollaan edelleen tässä Herran edessä. Sanotaan vielä, että Herra Jeesus, haluan antaa itsestäni enemmän. Anna anteeksi, että olen pitänyt itselläni kaiken. Nyt minä luovutan kaikki asiat Jeesus sinulle, sinun alttarillesi. Rakas Jeesus, auta minua antamaan ja auta minua auttamaan. Tee minusta Jeesus auttaja ja antaja Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos Herra, että sä liikut Pyhän Henkesi kautta. Kiitos Herra, että ne monet, jotka ovat olleet jonkunlaisissa siteissä, kahleissa, jossain jumissa sen takia, että ei olla annettu itsestä mitään. Kiitos Herra, että sä autat näitä siskoja ja veliä menemään eteenpäin. Kiitos Herra, että niistä, jotka ovat astuneet syntisten teitä, niin kuin sanoit sanassa, se ovat astuneet ulos sen suojaavan kuvun alta. Kiitos Herra, että he saavat olla jälleen sen suojaavan kuvun sisällä. Mä kiitän jokaisesta siskosta ja veljestä, joka teki parannuksen ja astui jälleen sinne, Herra, sun suojavan kuvun alle. Mä siunaan jokaista, Herra Jeesus Kristus, sun nimessäsi. Ja kiitos Jeesus, että sä teet meistä kaikista hedelmän kantajia. Kiitos Herra, että tämä hetki on monelle tavallaan läpi murron hetki, niin että moni pääsee. Ja alkaa pääsemään niistä asioista, niistä siteistä eteenpäin, jotka on pitäneet paikoillaan.
Kiitos, Herra Jeesus. Ja kiitos, Jeesus, että nuo kuninkaat, jotka nousevat sinua, ovat nousseet, Herra, sinua vastaan. Jotka ovat nousseet sun voideltuasi, meitä sun seurakuntaasi vastaan. Me rukoillaan, Herra, että ole heillekin armollinen. Ja käännä, Herra, heidän sydämensä sinun puoleesi. Hekin ovat vain paholaisen uhreja, sinä sen tiedät. Me rukoillaan noiden globaalisti eliitin, me rukoillaan WHO:n, EU:n, YK:n, NATO:n johtajien sielun pelastuksen puolesta rukoillaan, Isä rakas. Jeesuksen nimessä. Me tiedetään, että sieltäkö tulee valtava hengen ryöppy ja ihmiset tulee uskoon, niin heidän asenteensa muuttuu samaan tien. Murtukoon kaikki se vihollisen ote heidän yltään Jeesuksen Kristuksen ylivertaisessa nimessä. Ja me rukoillaan noiden ihmisille, Herra, sun pelastavaa armoasi. Herra, avaa heidän silmänsä näkemään, että he ovat vihollisen peitteen ja valheen orjia. Jeesus, sun nimessäsi me rukoillaan heidänkin puolestaan. Ja me kiitetään, Herra, siitä, että sä oot varustamassa meitä sun seurakuntaasi ylivertaisella voimalla. Me kiitetään, Herra, siitä, että aivan sama, mitä nuo ruhtinaat ajattelevat. Herra, kiitos, Herra, että me ollaan kaikki valtiaan voittajan puolella. Kiitos, Jeesus, että sinulla on kaikki valta. Kiitos, Herra, että sä oot valmistamassa ja varustamassa voittoisaa seurakuntaa, joka ei mikään perkeleen muurit voita. Hallelujaa. Kiitos, Herra, että me tullaan näkemään Kristuksen seurakunta täydessä vallassaan, täydessä voimassaan. Kiitos, Jeesus, että sä tulet näyttämään sun valtasi ja voimasi niin, että nuo maailman päättäjätkin, heidän valheen verkonsa murtuu heidän silmiltään, kun he näkevät, Herra, sun valtasi, sun voimasi, sun rakkautesi, ymmärtävät, että Jeesus, sinä olet elävä ja todellinen Jumala. Me kiitetään, Herra, että me saadaan elää näitä päiviä, että me saadaan, tällä hetkellä me eletään. Jokainen meistä elää ilmestyskirjan sivuilla. Me kiitetään, Herra, siitä, että me saadaan elää näillä ilmestyskirjan sivuilla. Ja me kiitetään, rakas Jeesus, ihana mestari, että sä tulet pian takaisin. Oi, kiitos, Jeesus, kiitos, Jeesus. Tässä olemme. Täytä meidät pyhällä hengellä ja tulella. Valmista ja varusta meidät. Ole rakas Jeesus, sun tuli soihtunasi, kaikella sun tavallasi. Halleluja. Me annetaan kaikkemme, Herra, sun käteesi. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. On nyt valtavalla voittajan puolella. Halleluja. Kiitos, Jeesus, että seurakunnan paras aika on vasta tulossa. Halleluja. Ja kiitos, Herra, että sä annat yhä enemmän uskoville ymmärrystä ja tietoa, käsitystä siitä, mikä voima on meidän rukouksilla. Hallelujaan. Aina meidän rukouksemme hengessä murtaa vihollisen muureja. Me kiitetään, Herra, että me saadaan olla yhteydessä sinuun. Rakas, ihana, kaikki valtias Jumala. Herra Jeesus, sun kauttasi 24/7. Oi, se on niin valtavaa. Se on niin valtavaa. Sinä, kun olet luonut kaiken. Sinä, kun hallitset kaikkea. Suuri ja ylivertainen Jumalamme. Me saadaan olla yhteydessä sinun 24/7. Ja sä haluat olla jatkuvasti meidän kanssa yhteydessä ja tekemisissä. Oi, kiitos, Herra. Kiitos, Herra. On niin paljon kiitettävää. Sydän pakahtuu kiitoksesta ja rakkaudesta, Herra, sua kohtaan. Herra, kohtaa tällä rakkaudellasi jokaista täällä olevaa, jokaista kotikatsomassa olevaa. Herra Jeesus, sun nimessäsi rukoilen. Anna tämän sun rakkautesi eheyttää niitä, jotka ovat olleet isättömiä. Isä, anna tämän sun rakkautesi eheyttää niitä, joilla on ehkä vaikea isäsuhde tai joita on ehkä hyväksi käytetty, jolla on vaikea löytää, vaikea kokea, Isä, sitä sun rakkauttasi. Mä pyydän, Isä, anna tämän sun rakkauden, mitä mä koen tässä hetkessä. Mä pyydän, Isä, rakas, Herra Jeesus, sun nimessäsi, Herra, kohtaa ja kosketa tällä AKP-rakkaudellasi jokaista täällä olevaa, jokaista kotikatsomassa olevaa. Sä tunnet jokaisen, sä tiedät jokaisen sydämen ja sielun haavat. Kiitos, Herra, sun rakkaudellasi sä eheytät. Sä parannat, sä vahvistat ja voimistat. Kiitos, Herra Jeesus. Mä jätän, rakas Jeesus, sun hyvin käsisi kaikki täällä olevat, kotikatsomoissa olevat, sun hyvään hoitoosi. Mä kiitän, Herra, tästä sanasta, jonka sä mulle jaettavaksi annoit. Ja kiitos, Herra, että sun sanasi ei koskaan tyhjänä palaa,
vai joka ottaa sun sanasi vastaan ja siitä vaarin, se tekee Herra sen työn, mitä varten sinä sen lähetit. Kaikki kiitos, ylistys ja kunnia, rakas ihana mestari, Jeesus Kristus, sinun nimellesi. Halleluja. Jätän sun hoitoosi, sun rakastavin käsisi, tosiaan kaikki täällä olevat ja kaikki kotikatsomossa olevat. Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Joo, sanotaan liveen tässä kohtaa, että heippa, salom ja siunausta.